Optipeamin E-paaria löytyy 2 eri versioa. Tässä olisi Fin-kilpiversio, missä on yhtenäinen valasin ja siihen on kilven kiinnitykseen myös päätykappale, mikä pystyy esimerkiksi yksilöimään. Johtosarjat löytyy kaikki valmiina. Rede on itsessään sisällä. Suuntauksen säätöön on erilliset ruuvikappaleet, jousikappaleet, kaareva pinta, mikä usein mukailee tosi hyvin puskurimuotoja valmiiksi. Alkuperäisen kilven ja sen kiinnikkeen pois, niin kun laittaa tämän tilalle, niin saa suoraan kilven tähän kiinni. Noin 8000 lumenia löytyy mitattua valotehoa, eli on todella tehokas valo koko luokkaansa nähden. Sitten on EU-kilvelle oma versionsa, missä on hieman eri kokoinen kilpi kuin tuossa Fin-kilpiversiossa. Ja kilven asennuskin on tosi helppo, ei tarvitse sujauttaa paikalleensa.